Tervetuloa katsomaan, kuinka helppoa ja nopeaa oman keinokaupan pystyttäminen on. Aloita osoitteessa keino.io ja klikkaa Kokeile itse -painiketta. Keksi kaupallesi nimi, jolla asiakkaasi löytävät sinut. Siitä syntyy myös verkkokauppasi nimi. Vasemmalla näet, miten kauppapaikkasi näkyy appin hakemistossa. Oikealla näet oman kauppapaikkasi etusivun. Voit syöttää alaotsikoita ja tarkempia kuvauksia. Jatka alareunasta aina seuraavaan vaiheeseen. Lataa kaupallesi oma kuva tai valitse se valmiista vaihtoehdoista. Tapahtumatyyppejä ovat yksi tapahtuma, useat tapahtumat tai pelkkä kauppa. Voit vaihtaa näitä myöhemmin. Jatketaan nyt yhdellä tapahtumalla. Jos sinulla on kiinteä toimipaikka, voit näyttää osoitteita ja antaa käyttäjille reittiohjeita. Infosivulla voit helpottaa asioimista kertomalla olennaisia tietoja esimerkiksi aukiolosta. Luo tapahtumaasi pääsylippuja. Pakollisia tietoja ovat nimi ja hinta. Muista tallentaa luomasi lippu. Jos myyt oheistuotteita tai keräät maksuja, ota käyttöön kauppamoduuli. Huomaat, että kaikkia painikkeiden nimiä voi muokata. Kauppaan lisätään tuotteita samalla tavoin kuin pääsylippuja. Olet melkein valmis. Luo vielä tili, niin pääset hallinnoimaan kauppaasi. Nyt kauppapaikkasi on valmis. Näillä ohjeilla voit ladata sen omaan puhelimeesi tarkastelua ja jatkomuokkausta varten. Saat nämä ohjeet myös sähköpostiisi. Ota keino käyttöön jo tänään. Siirry sivulle keino.io ja klikkaa Kokeile itse.